Jos puilla lämmitettävän hellan valurautainen liesitaso tai luukut ovat kovin likaiset ja ruosteiset, on ne huollon tarpeessa. Irtonainen ruoste hangataan pois esimerkiksi terässienellä tai teräsharjalla ja tahrat pestään pois saippua vedellä. Lopuksi pöly poistetaan imurilla tai kuivalla rievulla. Tämän jälkeen otetaan vanhat niksit käyttöön, jotka monesti ovat parempia kuin pussillinen uusia. Purkki sekoitetaan hyvin, vaikkapa ravistamalla tai tikulla, ja ainetta kaadetaan riepuun. Pieni alue kerrallaan hangataan voimakkaasti painaen mahdollisimman ohuella ainevahvuudella, kunnes lika ja ruoste ovat poissa. Tätä kotimaista liesimustaa on käytetty jo 100 vuotta puilla lämmitettävien tulisiojen valurautaisten liesitasojen hoitoon. Monet sähköhellojenkin valurautaiset keittolevyt ovat saaneet avun tästä ihmeaineesta. Tarvittaessa liesimustaa voi ohentaa kuumalla vedellä ja pintaan saadaan musta kiilto harjaamalla sitä luonnonharjalla. Lämmittäminen tehostaa liesimustan tarttumista, joten tulet voi tehdä heti käsittelyn jälkeen. Nimittäin liesimusta on palokokeen testattu VTT:llä ja turvalliseksi todettu.